Ja tervetuloa takaisin seuraamaan pelataan Donkey Kong Country Returns. Samppasikymme täällä ja mukana Toni. Yeah! Ja jatkavat. Yes. Käytiin just offgreenissä kaikki ne 100 jotain kolikkoa, mitä meillä oli. Koska meillä oli... Meillä oli ihan nollas nyt. Joo, kato, kun niin meillä oli niitä lifeja ihan vi***a. Me ostin nyt koko rahalla lifeja lisää. No, koska meillä meni yli 60 yli 60 lifeja niissä parin viime osassa. Me ajattelin, että me saatetaan tarvita niitä. Joo, me tosiaan käytiin vähän happihyppelyllä ja nyt meillä on energiaa menettää pelin läpi. Me ei katsottu tuossa alku, että onko siellä mitään. Vai hetkinen, on tää ihan täysin uusi kenttä meillä? Joo, mä mentiin yksi kenttä loppuun, koska niin ei me haluttu jättää sitä kesken. Tai mie en halunnut, emme siusti. Banaanikärpäl, ai tää on tällänen. Oukaan. Tää lähtee. Tuohon se tynnyri jos. Tuossa on nyrkiä. No me ollaan kuolleet kuitenkin, jos ennen checkpointtia tulee, niin me aloitan alusta. Jep. Älä turhaan tuu sieltä takas! Niin. Miten sitä olis näistä saas niin, vaikka jotain? Niin just sitä, että niin... Koitetaan nyt silleen, ettei nyt ihan kaiken aikaa tulla takas, jos pelataan. Kun senkin takia niitä kuluja. No okei, me käytin niitä silloin, kun oli se bossitappelu, se tylsin bossitappelu, mikä oli, niin... Okei. Okay. Niin tota niin sen takia niin kuin, ihan vaan koska ei tarvitse sitä alusta aika kaiken aikaa. Niin. Joku meidän murtuu alkuun. Ois. Ei, se on akeli. Ei, no kun tää ei te... Oh, the fucking... Tuoks mie takas vai ootaks mie? No, jos se haluut. Sikäli on... Ei saakeli. Okei, nyt me kuolemme en tuu takas. Oh fuck. Ei... Oi hitto, se oli lähellä. Ei edes tajunnut, että sä oot kuule kolmannen kerran. Sitä ei enää tarvita. Sillä on nyt voinut tän yhden kappaa, mutta se on toki melkein nopea. Niin. Meillä ei muuten nyt ajalla ajasti. En. Me käy kattoo tän kentän jälkeen vaikka. Joo, no siis. Se laittaa se, mutta minun puhelmistus sen haluut. Voin me laittaa tästä omastakin. Vai laitat siihen just? Oliks me nopeempi? Me oli nopeempi. Joo, niin meillä harvoin. Gotta go fast! Sen me huomioon. Oh, sorry. Musta oli sitten sopii. Gotta go fast. Nyt tää kun sanotaan, että kyllä tää peli taas maistuu mulle vähän enemmän, kun pitää olla vähän taukoa välissä. Niin. Niinku oikeesti varmaan mie pelasin lähemmäs 5 tuntia putkeen, kun silloin kun sä teet ruokaa, niin me silloinkin farmasin. Niin. Nyt on taas semmonen fiilis, että tässä jaksaa no, vähän siis, yrittää. Siis ei sun ois ollut pakko sitä tehdä, mutta me ajattelin, että siinä ois ollut hyvä tilaisuus just niinku... Niinku silleen säästää aikaa niin sanotusti. Wow. Kyllä, niin ensin kävikin. Jep. Me huomasin vaan itse ajan myötä, että nyt tarvii taukoa. Silloin ei ollut se fiilis, mutta sitten tuli Kyllä se nyt vähemmästäkin tulee. Ei sitä tosiaan niin välttämättä ihan niin paljon jaksa enää, silloin sanotaan vaikka 5 vuotta sitten. Se on ihan totta. Siis just se, niin kuin, että... Otetaan huomioon. Tää on hyvä peli, mutta tässä on turhauttavat nämä ohjaukset. Niin. Et sekin auttaa. Siis kyllä me niinku periaatteessa jaksan pelata kunnolla. Mä en tiedä, jaksat me vikin pelata jotain yli 10 tuntia putkeen. No mutta... en mie ainakaan niin paljon. Mut silleen niinku, niin että kun tässä on niinku, tää ohjaus on hieman turhauttava. Niin... No joo, no siis... Jos mie haluan jostain valittaa, niin tää on tää ohjattava. Niin, kuitenkin kun molemmat ollaan niinku jo 30, ja me on nyt 31, mutta kuitenkin, niin kyllä sekin niinku jo saattaa olla ehkä joku selitys. Ehkä. Niin, punnit keneet kysyä. Mitä? Se hyppää. En mene vissiin hyppää. No okei, okay, niinku... Ei, no... No Nintendo Capri Sun, sehän on niinku varmaan lähemmäs 50, mutta se jaksaa kuitenkin tehdä ihan niinku... Joo, se on niinku, kyllä meidän kokenut, että jotkut ihmiset jaksaa ihan niinku iästä riippumatta, että...
Se on, on vähän niinku, minä vähän kateellinen niille, jotka jaksaa pelata tyyliä joku 15 tuntia putkea. Olenko muuten sanonut sinulle, että Nintendo Capri sanoo vähän niinku se syy, minkä tekee mieläkseni niinku kokeilemaan ylipäätään tekemään. Sanotaan, että et ole sanonut, mutta sä oot puhunut siitä tyypistä niin paljon, että minä voin kyllä päätellä tai veikata, arvata. Joo. Se on ensimmäisiä Let's Play, mitä... Eikö se ollut just se Mario Party-tyyppi? Vai te katsoinko me se johonkin toiseen? No siis se on, kato kun se on semmoisessa kolmen hengen kanavassa kanssa, missä on Chaka Conroy, mikä on minun ikäinen, ja Broughton John, joka on minulta 5 vuotta vanhempi. Se kanadalainen jätkä, niin tota niin... Tää on vaikea. Se on siinä niinku... Pitäisikö minun tulla tänne? Se on siinä No se just sanoit, kun me kerkesin. Joo. Ei just pitää. No siinä meni se lifeikin nyt hukkaan, mutta ei voi minkään. Mutta tota niin... Niin se on siinä porukassa mukaan, se on pelannut sitä Mario Partia, niin, kun ne on pelannut sitä kanavaa, niitä Mario Partia, niin tota niin... niin kun, me en muista, kun niin me YouTuben etusivun niin mainostettiin niin just jotain Let's Playtä, me katsoin, okei, tää on tämmönen, ja sitten niin... Ne huviksi laitoin, hei, Banjo-Kazooie, oi vittu, en kyllä nyt ajatellut loppua. Niin tota niin, Banjo-Kazooieita, niin... Mä ajattelin, hetkinen, no laitetaan ihan piruttaa Let's Playtä, niin sit sen laittoi sen Nintendo Caprisa, niin sit kun me katsoin sitä vähän, mutta... Tää on vaikuttaa ihan hauska pitää ja niin poispäin. Katoin sitä pidempään. Sitten mä ajattelin, mä en oo kyllä kuullut hirveästi, että Suomessa on näitä. Mä ajattelin, että meipäs kokeilin ihan piruutta. Mä ennäsin aluksi, että mä teen englannin kielen, mutta sitten mä ajattelin, että no mä teen suomesta. Kyllä se on varmaan parempi, että no, mä aina kilpailua eten tällaista. No, kyllä täälläkin meidän Suomessa on toki tuo. En mä sitä sanokaan, mutta tota niin... Kyllä mä oon miettinyt sitä, että mä tekisin englanninkielisen versiokin. Mutta se on englantia just tarpeeksi hyvä. No, se... On se, niinku, se on ihan ok, mutta silleen, että emme koe, että se on semmoinen. Niin, no siis no, siinä vaiheessa olisi just, että niin emme ottaa se siltä niihin projekteihin mukaan. Et siis se ei ole mikään disrespect siltä kohtaan, mutta siis niinku... No siis mulla on kirjoittamisen englantia aivan, mutta en mä puhunut ikinä englantia missä. Niin, no kun se just se. Se niinku... Egg beer. Se on tarina toisille. Mä muistan, että joskus nuorempana mulla oli ihan mauta sanoa world. Joo, mä muistan, että sä sanoit mulle joskus siitä. No nykyään kyllä mä osaan sanoa se aika hyvin. Joo, mä itse asiassa just ajattelin, että niin hyvinhän se nyt world. Ai niin, mä sain sen, mutta tota, niin joku me meni vähän säätämään. Niin, me... Der. No ei se. Jätkä. No, mut... Sä oot varma. Politsie! Joo. Mä ajattelin, että siinä... Aikaisemmin se vaatteet tuli takia. Mie vaan seisoin siinä. Mitä? Mitä siinä tapahtui? En tiedä. Äsken mä tuun. Jos sinä haluat. Tuonne ylös pitäisi päästä no, valtamaan. We need to blow. Tättiin. Otetaan tuoda. Jos tästä käy joku. Todella. Voisko tää nyt vähän? Ei. Mikä kiire tässä valaamissa maailmassa? Ai niin tuos. Kumpi nyt ohjaa? Mä oon molemmat. Kyllä sinällä on väliä tässä kohtaa. Kunhan jo kumpikaan ei paina siinä kohtaa, missä ei saa. Niin. Poistu. Ai. Me ollaan niin lähellä, että me pääsen ekaa kertaa tän pelin 100%. Niin, en miekään. Se tekee mut iloseksi, koska... Joo, en miekään oo tätä 100% siis koskaan. Okei. Suoraan. Meikänkin. Niin, okei. Okay. Totta kun ottaa vahinkoa, niin sitten niin se ei edes mene perille saa. Elikkä. Nyt. Hyvä. Anna sinun hoitaa tuon. Sekä hakee tuon. Mene siihen vaan, älä välitä minusta. Jos meitä elää, niin meitä elää. Sieltä... Oot niin lähinnä se tähtipelaaja nyt tällä hetkellä. Tää on sieltä ollut koko projektin ajan, koska me joudun olemaan tuolla Donkey Fucking Kongilla. Nyt me taas terppas. Ah, me piti rollata, mutta emme sit rakauttanut taas voimaa. Sit sinut trollatti. joo. Nyt ei tarvitse tosta välittää. Pitääkään nää kaikki kuitenkin nää kaikki tota, banaanit. Yritetään ottaa kaikki paanisuus. Ai niin, totta. Niin, meillä ei oo kaikkea. Niinkö? Niin. En oo varma. En muista, että olis kaikki. Mutta hyvällä tuurilla on. Voiks nyt... Oh my god, sieltä alhaalta tuli tommonen. Entäs tosta ois saanut sen viimeisen palan?
Olis kyllä aika, sanotaanko julmaa, jos se olisi joku tommonen. Wow! Oh my god. Ja se osuu siitä. Okei. Okay. Ai niin, sulla oli täydetty sydämessä. No, meillä on kaikki. Mene, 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 varo! Meillä oli oikeesti kaikki, vau. Wow. Mm-hmm. Jopa katso miten paljon oikein ajasti. Mutta meni sit tosi hyvin. 10 minuuttia. Ai, no niin, kato. Happihyppely taas tehdä ihan hyvää. Kyllä. Loistavaa. Kyllä mä se fiilis meidän molemmilla oli vähän siinä loppupuolella semmonen, että halutaan vaan nopeasti kenttä ohi. Niin oli jo vit. Ray Ray Rising. Onks tää niinku viimeinen klassinen kenttä? Vissi. Sitten on se temppelikin. Sanotaan, mikäli tämän jälkeen se temppeli aukeaa, niin jos sen temppelin jälkeen aukeaa se vikakenttä, niin sanotaan, mennään se ennen sitä vikabossia. Joo, no siis... Vikabossi olisi hyvä niin kuin lopettaa siihen. No siinä no, minä ajattelin ihan silleen samaa tavalla. Mä en tiedä, aukeaa se vasta vikabossin jälkeen se vikajuttu, kun en ole ikinä ennen mennyt sinne. Tuo oli kyllä taas tuolla. Sellainen temppu. Ah, tämmöistä käsit mä edes tykkään. Mie en oikein... Hetkinen! Mie en oikein niinku vaikuttanut tuon tästä. Mä tykkää tämmöistä niinku, missä platformereet tulee ja pitää nopeasti reagoida ja... Ei! Muistat, että siellä takana päin ilmestyy sitä K-kirjaa. Anna Johnin, oota sitten stop. Liian aikaisin. Ja päivän Damea titteli 10547 kertaa perän jälkeen menee Samille. Sami, mitkä ovat tunteesi tällä hetkellä? Ihan viestaa. Tunteesi? Tai fiiliksi. Onko sinulla tunteet? Onko tottaan? No, onhan minulla niitäkin. Nyt sinä vaan niinku yrität väkisin hakea noita tällaisia. Tosin minä kyllä on sanonutkin, että niin meillä on se oma bromanssi. Emme kyllä ihan niinku tollaset, no siis, no... Se on oikeastaan ainoa, kenen kanssa minä ylipäätään voin niinku ihan niinku oikeasti heittää niinku tällaisia gay-vitsejä niinku ilman, että minulta hävettää ja silleen, että niin siitä tarvii niinku mitään ressata. Vaikka vitsi saa sinällään kuulostaa sen väärältä, mutta... No sitten... Tai ei sillä tavalla, nyt taas kun kuulosti väärältä. No siis... Eihän siinä aiheessa ole mitään vitsailtavaa. Niin, mutta siis ei mulla niinku sellaisia ihmisiä vastaan mitään, mutta siis niinku... Mutta me ei olla kumpikaan. Niin. Me vaan tehdään vähän vitsiä, että me ollaan niin läheisiä. Niin, no siis, no kyllä meidän niinku tunneet me ollaan. Oliko tuo oikeas vasta ensimmäinen, vai olet me kenties missä? Niin, en oo varma. Autsi metua. Tulee äkkiä, vittu! No vittua et ehkä saa, mutta... Fudge! Onko tässä ei varmaan oo mikään? Vai tuleeks se muuten alhaalta se laava? Tuleeks se, et laava? Se on nyt siin luo laava. Laava. Mie en oo ihan varma mitä mie yritin sanoa, mutta laava mie halusin sanoa. Joo. Se voi olla, että se tulee, mutta mie meni vaan niin äkkiä eteenpäin. Silloin yhdessä vaiheessa se tota niin... Tuli siellä niinku... No pentele, mie en osu siihen. Niin se tuli... Ah. Se tuli niinku tota... Joo, se tulee! Joku paniikki kohtas on minulla siihen heti alussa tuli ja sitten me aloin kiirehtiä. Sittenhän me rupin sanomaan, että tulee nyt pikkuhäkki. Niin. Kuitenkin voit tulla, jos sinä haluut. Joo. Mutta en tiedä mikä on sopiva hetki. Siinä meinasi tulla kuolemaan. Jos on mahdollista, että kaikki palapelin palat on tässä korkeassa niin, kohdassa, no siis, koska tää vähän alkaa. Tää, niin, tää näyttää vähän tällaset. Onneksi. No en kuollut. Tää on siinä mielessä, niinku, niinku, antaa anteeksi tuolla siis, kun niitä tota... Oh fuck! Go go go! Ja kuolti. No, mutta tota niinku, esimerkiksi niinku Marjossa, niin tuo olisi ollut saman tien delaus, jos olisi jäänyt väliin. Niin tosiaan, kun niin tässä me olisi, että no mitäs nytteni? Sitten se olikin, oh god, mitä nyt? Niin tästä se tulikin jo.
Tuo on niinku aika niinku täpärälle jättää. Etsi, mä tykkään tästä kentästä. Me voisi olla nyt hiottaa. Toi oli kyllä itseasiassa aika just tommonen mielen... No hauska, tuo hauska toi alus oli noi, että kun laava niinku tulee ja täältä. I like this. Me otin sen. Ja me oli jo muutakaan tekemistä, niin me otin sen. Aivan. Me kekkasin nyt uudenlaisen systeemin, miten me tein tässä. No. Et niinku, mie kun on delannu, jos sulla on molemmat sydämet, mie tuu, mut sit jos sä oot ottanut yhden osumaan ja sulla on enää se yksi sydän, niin sit mie tuu. Pitäskö mä tässä samoin? No ihan, miten se itse parhaaksi näet. Mut tää on just vähän tämmönen, että toinen jos on eellä, niin ei sitäkään pitäis niinku, pitäis hidastaa, että niinku meikin kun jää jälkeen, mene vaan. Mie hyvällä säkällä ehkä pääsin. Just, no joo, melkein pääsin, mut sit se laava kerkis. Mulla on vaan yksi sydän. Joo, ei vaan. Katon tässä sopivan väliin. Tietysti sekin pitää katsoa sauhun. Sulla on vaikea, kun sulla on sitä niinku sitä... Jetpackia. Niin. No näinpä. Meidän yrittää tehdä saman taktiikan. No katotaan, kiinni. Niinku sit jos näyttää siltä, että minun touhu on onnetonta, niin... Sit katotaan uudesta. Se meni hyvin. Se nähdään aika tiukalla, mutta... Pidemmälle kuin oh god, oh god! Oh, minä vahingossa sain sen! Oh god. Ups, se olikin jo siinä. Jäätti X-Menta yksi. Taisi jää. Se olit varmaan ennen tota kohtaa. Koska se olisi varmasti näkynyt. Hommataan se ja mennään tuon, niin sit katkassa. Yes. Joo. Siellä on se. Mä mietin vaan, katsotaan sen jälkeen, niin aukeeks itse niin se yli 9. maailma vai mikä onkaan. En oo varma, vissiin. Kehätaanko me ottaa tänne? No, otetaan vaan. En, niinku tämähän on viimeinen kenttä. Niinku missä on tällä. Niin, no, aika paitsi on se temppelissä. Niin voi olla, mutta... Nehän yleensä on ollut ihan hyvin näkyvissä. Niin, jos me tarvitaan, niin sitten haetaan vaan kolikoita. Niin. Mieluummin se, kun pelataan tää uudestaan eikä löytä sitä. Niin, sitten... nimenomaan. Hyvin ajateltu. No, lakka tamppaamassa sitä maateen. Kirjaimista ei tarvii välittää. Mä mietin tässä, pitäisikö tässä vaan lähteä taaksepäin, joo. Joo, tuo nyt alkoi ulisemaan jotain. Siihen olisit voinut ehkä kehitellä jotain järkevämpää kuin vaan hyppiä siinä ja... Mietin sitäkin, että... Sori, mitä meni. Mene vaan. Mä mietin, kun tuolta ylhäältä tulee tuollaista valoa. Niin. On. No joo, niinpä kato. Tietysti, niin. Se on se. Joo. Oliko se ainoa tilaisuus siinä vai? Varmaan. Joo. Siellähän se. No toki aina kun joku herättää huomiota, niin se on kyllä. No kun me itse asiassa katoin sitä silloin aikaisemmin, mutta sit me en vaan kerännyt siihen oikein mitenkään niinku reagoimaan. Siihen saatana. Se on hyvä, kun me niinku oikein se on näin kannustava itteeni kohtaan. No nyt toi rupii vaan pailaamaan ton puhut. No niin! Laita paus. Annankin vähän paremman kameran, niin voin... No. Laita heille kuvan. Tarvitsin nyt. Ehkä.
Ai niin, tuo oli muuten huvittava, kun just tajunnut niin tosiaan. Vähän nauhoitettiin kesken videoon. Oh hei, laita pausille, me laitan heille kuvan meille. Mitä minä ajattelin tuossa? Miksi en vieläkään tajunnut mitä? Oh my god, onks me niinku jo vähän väsyneet tai jotain? En minä siis. En minä oikein. Ja ota haluat sä leikata sen pois tästä olla sille, että Herder, nyt se jäi sinne. Sä oot ylhäällä. Sä oot hengissä. Okei. Tää on varmaan enää pitkään tota menoa. En niin. Nyt se toivotti hauskaa ilta. Kiitos. No siis kun me on kuitenkin aikaisemminkin niin kuin näissä nauhoitusreissuissa, niin me on tota laittanut. Niin kun on saattanut vastata sen viesteihin sun muuta silloin, kun niin. Niin me on tyyli ollut telannut, niin sit me on ollut välttämättä siljän ja sun muuta. Good job! Noi. Se on nyt 20 minsaa melkein apauten, me on ihan tuossa tavaraa jotain sinne päin. No se on, kun me ajattelin muutenkin, tää on sopiva hetki niin kun katkaista tää homma. Niin. Ensi kerralla menemme temppeliin. Samppa kiittää ja sun moro.